No niin. Nyt katsotaan kodinkoneita. Kodinkoneita. Eli tässä. Mikä se on? Linel, Noel. Kävin kidin. Hyvä. Joo. Minä kirjoitan kahvin keiken. Onko sulla kotona kahvin keiken, Linel? Joo. On, joo. Joo. Tykkäätkö sä juoda kahvia? Ai joo, yleensä. Joo, okei. Okay. 2 kuppia kahvia päivässä? Ei, vain 1. Vain 1, okei. Okay. Se riittää. Enough. Joo. Joo, hyvä. Okei. Okay. Mikä se on tämä? Blenderi? Joo. Tehosekoiken. Tehosekoiken. Onko sulla, Noel, kotona tämä tehosekoiken? Joo, meillä on pieni tehosekoitin. Pieni tehosekoitin, joo, hyvä. Joo. Ehkä Philips? Electrolux. Okei, no niin, joo, se on hyvä. Mulla on Philips tehosekoitin, okei, hyvä. Ja Selin, tämä, mikä se on? Tai kuka tietää? Onko se sekoitin myös? Joo, sähkövatkain. Sähkövatkain. Okay. Joo, sähkö, electric, joo, sähkövatkain. Okei. Okay. Onko sulla kotona, Selin? Joo, on. Joo, käytätkö sitä? Käytän varmasti, joo. Joo, käytän. Kuinka usein? Ehkä... Pari kertaa viikossa. Pari kertaa viikossa, okei. Okay. Hyvä. Okei. Okay. Simon, mikä se on? Se on ainoa pysynti ja tiskikone. Hyvä. Tiskikone, kyllä. Yeah. Onko sulla kotona tiskikone? Onko sulla? Sulla? Onko sulla kotona? Do you have at home? Joo, joo, kyllä. Mä olen. Mä on. Mulla on. I have. Mulla on. Tiskikone. Hyvä. Joo, kiitos. Mulla on tiskikone. Joo. Kiitos. No entä tämä, Simon? Pesukopointe. Hyvä. Joo, lue. Pesukone. Pesukone. Joo. Joo, pesukone. Onko sulla kotona pesukone? Mulla on pesukone. Kotona, at home. Joo, kotona. Hyvä, kotona. Joo, mulla on pesukone kotona. Kiitos. Joo. Linel, mikä se on? Imuri. Imuri. No onko sulla imuri kotona? Joo. On. Hyvä. Joo. Käytätkö sitä usein? Torstaina. Torstaisin. Okei. Okay. Joo. Torstaisin. Joka torstai. Every Thursday. Yes? Joo. Joo. Torstaisin. Kyllä. Joka torstai. Mä käytän. I use it. Mä käytän. Mitä? Linne? Mä käytän imuroin. Imuria. Imuria. Joka hyvä. Torstaina. Joo. Joka torstai. Joka torstai. Joo, mä käytän imuria. Hyvä. Kiitos. Noel, no mikä se on? Se on vedenkeitin. Hyvä.
vedenkeiken. Onko sulla kotona vedenkeiken? Joo, meillä on vedenkeitin kotona. No hyvä. Käytätkö sitä usein? Joo, aamuisin me käymme vedenkeitin. Joo, me käytetään. Joo, me käytetään vedenkeitin aamulla. Me, hyvä. Me käytetään mitä? Vedenkeitintä. Vedenkeitintä. Joo, vedenkeitintä. Aamulla tai aamuisin. Aamuisin. Joka aamu. Joo. Hyvä. Joka aamu. Every morning. Joo, hyvä. Okei. Okay. Selin, onko sulla tämä kotona? No ei ole. Ei ole. Tarvitko? Sen? Onko se vohveli? Vohvelirauta. Vohvelirauta. Tässä on, kato, tässä on vohveli, joo. Ja tämä on se vohvelirauta. Mä kirjoitan. Okei. Okay. Tarvitko sen? Do you need it? No en. Mä en tykkää vohvelista. No niin, joo. Vohvelirauta, joo. Ja sitten vielä yksi kuva. Selin, tämä. Onko se hiusten kuivaaja, oliko se? Juuri näin, joo. Hiusten kuivaaja, kiitos, joo. Kyllä. Käytätkö sitä? Joo, totta kai. Joo. Käytätkö ihan joka päivä? No en itse asiassa. Mä yritän olla käyttämättä sitä usein. Joo. Joo, joo, okei. Hyvä. Ymmärrän kyllä miksi. Joo. Ehkä joo. Mä käytän pari kertaa kuussa. Minä käytän sitä ehkä pari kertaa kuussa. Joo, minäkin. Joo, okei. Nyt. Gigantissa kodinkonekaupassa. Mitä sä kysyt? Esimerkiksi sinä et näe veden keitintä, joo, mutta tarvitsen. You need it, but you don't see it in the shop. Okei. Okay. Sä kysyt, missä hän teillä on? Selin? Missähän teillä on veden keitin? Joo, ja nyt? Kaikki. Vedenkeittimet. Vedenkeittimet. Okay. Joo, tämä on oikein. Mm-hmm. Vedenkeittimet. Okei. Okay. Joo. Missähän teillä on vedenkeittimet? Anteeksi. Joo. Okei. Okay. Sama juttu ruokakaupassa, Selin. Vaikka riisi. Miten kysyt? Riisi. Missähän teillä on riisejä? Ehkä. Riisit. Riisit, okei. Okay. Kaikki. Ei partitiivi sitten. Ei. Okay. Ei. Kyllä, eli tämä tee riisit. Joo. Joo, kaikki riisit. Joo, okei. Okay. Okay. Hyvä. No niin, nyt Noel. Noel. Kyllä. Joo. Kahvin keitin tämä. Joo. Kysy, missähän teillä on, kysy nyt. Joo, missähän teillä on kahvin keittimet, tai onko teillä kahvin keittintä? Okei, pieni hetki. Missähän teillä on kahvin keittimet? Joo, tai tämä on vähän vaikea juttu. Onko teillä hän kahvin keittintä? Joo. Onkohan teillä veden keittimiä? Keittimiä. Joo, kahvin keittimiä. Joo, mä kirjoitan. Veden keittimiä.
Joo, mutta ei tämä nyt. Ei. Joo, koska liika, too much. Joo. Kyllä. Nyt, Noel. Tämä. Kysy, missä hän? Okay. Missähän teillä on sako vätkäimet? Tosi hyvä. Jep. Missähän teillä on sähkö vatkaimet? Kyllä. Noel, entä tiskikone? Ja kun tiskikone, missähän teillä on tiskikone? Tiskikoneet. Hyvä. Tiskikoneet. Joo, kaikki. Missähän teillä on tiskikoneet? Okei. Okay. Ja imuri, Noel. Missähän teillä on imurit? Hyvä. Imurit. Just. Okei. Okay. Vohvele rauta, Noel. Missähän teillä on vohveli rautaimet? Joo. Rauta. T-D. T-rauta. T-D. Vohvele rau. Selin? Apua? Vohveli rautat. Raudat. Joo. Eli hetkinen, tämä KPT T muuttuu D-ksi. Joo, T, D, okei. Okay. Ja hiusten kuivaaja, Noel. Okei, okay, missähän teillä on hiusten kuivaajat? Kuivaajat, joo. Hyvä. Kyllä, kaikki oikein. Kiitos paljon. Semmon, ymmärrätkö sä kaiken? Do you understand all? Kyllä. Joo. Ja. Joo. Ja. Eli sinä kysyt minä kaupassa. You can ask in the shop. If ja you don't see, you ask where. Kyllä. Sorry. Minä tiedän. Okay. But I cannot speak. Okei. Okay. Eli tämä, missähän teillä on, mitkä? Puhu, lue tämä. Missä teillä on vedenkeittimet? Joo, vedenkeittimet, kyllä, kaikki, all, what okay they have in the shop. Yes, keittimet, kaikki, okei. Okay. Tai kahvin keittimet, kaikki. Joo. Okei. Okay. Hyvä. Kiitos. Seuraava. Pieni hetki. Nyt vielä tämä. Okei. Okay. Linel. Joo. Joo. Mikä se on? Onko sulla kotona tämä? Joo. Okei, so you have it, but you don't know. What is it? Hyvä, joo. Ehkä Noel auttaa. Noel, apua. Joo. Joo. Se on leivon pahdin. Hyvä. Joo. Linel, mikä se on? Leivon pahdin. Joo. Tai pahdin, sä voit sanoa. Pahdin, joo. Leivän, leipä. Leivän pahdin. Okei, okay, hyvä. Käytätkö sitä, Linel? Do you use it? Joo. Joo. Aamulla. Aamulla. Tai joo. Välipäällä. Okei. Okay. Pari kertaa päivässä. Joo. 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 Joo, hyvä. Okei. Okay. Linel, mikä se on? Pakastin. Tässä on pakastin. Ja tämä? Jääkaappi. Jääkaappi, kyllä. No onko kotona jääkaappi? Joo. Joo,
Hyvä. Okei. Okay. Käytätkö sitä usein? Joo. Aina. Joo. Kyllä. Se on tosi tärkeä kodinkone, tämä jääkaappi. Really important, I think. Joo. Okei. Okay. Hyvä. Entä tämä? Pakastin. Pakastin. Joo. Se on pakastin. Kyllä. Onko sulla kotona pakastin? Joo. Joo. Okei. Okay. Eli pakastin ja jääkaappi. Ja. Kaksi. Kaksi. Joo. Kyllä. Koska voi olla yksi. Joo. Mulla Joo. on jääkaappi ja pakastin. Molemmat. Mutta kaksi kodinkonetta, jääkaappi ja sitten pakasten erikseen. Yes, like two. You have Joo. pakasten and jääkaappi. Yes. Yes. Okay. Because can be together, you know. Yeah, we have like, that too. The jääkaappi okay. with freezer. Joo. Jääkaappi, pakasten, yksi. Joo. Joo. Okay. Hyvä. Kiitos. Semen. Kyllä. Joo, tämä. Mikä se on? Puhelin. Hyvä. Puhelin tai kännykkä. Jaa, spoken kännykkä. Language. Joo. Kännykkä. Mä kirjoitan. Kännykkä. Onko sulla semmoinen kännykkä? Joo, minä... Mulla. Mulla on kännykkä. Hyvä. Joo. Onko sulla... iPhone, vai? Kyllä, onko iPhone? On, joo, kyllä, on. Minulla on iPhone. Okei, okay, hyvä, hyvä. Käytätkö sitä usein? Do you use it often? Välillä. Every day? Kyllä Joo. päivässä. Joo, joka päivä. Joka päivä. Joo. Mä käytän, I use it. Mä käytän sitä joka päivä. Joo. Joka päivä. Päivittäin. Päivittäin. No. Joka okay. päivä. Joo. Päivittäin, joka päivä. Okei. Okay. Like I use it every day. Joo. Semmon, entä mikä se on, Kata? TV, televisio. Televisio, kyllä. Telkkari. Ja yeah, telkkari. Spoken language, joo. Okei. Okay. Televisio tai telkkari. Onko sulla kotona? Telkkari. Mulla on telkkari. On. Yksi? Kyllä, yksi telkkari. Joo. Okei, okay, sano. Puhu. Mulla. Mulla. Mulla on yksi telkkari. Okei, okay, joo. Mulla on yksi telkkari. Joo. Yksi telkkari. Kyllä. Hyvä. Katsotko? Katsotko telkkaria joka päivä? Do you ei. Watch? Ei. Mulla ei katsotka telleri Hyvä. Joka päivä. Hyvä. Joo. Mä katso. En. Joo. Lue. Mä en katso telkkaria joka päivä. Joo, en katso telkkaria joka päivä. Maybe you don't have time for it. Maybe. Joo. Mulla ei ole aikaa. I don't have time. Mulla ei ole aikaa. Mulla ei ole aikaa. Joo, hyvä. Okei, okay. Hyvä. No, entä tämä? Noel. Kiitos, Seman. Noel, mikä Joo. se on? Se on läppäri. Läppäri, spoken language, puhekieli, joo.
Läppäri tai? Tai... Tietokone. Tietokone ei ole. Joo. Kannettava. Joo, kannettava tietokone. Joo, kannettava tietokone. Mutta minä kirjoitan yhden sanan. Tietokone, se riittää. Inna. Joo, tietokone, okay. Läppäri. Onko sulla, okay. Noel, läppäri? Kyllä. Yksi. Kuinka monta? Kaksi tietokonetta. Kaksi tietokonetta, okei. Okay. Onko toinen pöytäkone, pöytätietokone? Ei. Kaksi läppäriä. Joo. Joo, joo. Kyllä. Käytätkö sitä usein, läppäriä? Joskus, kun minä olen riittää aikaa. Joo, joo. Kyllä. Jos aika riittää, joo, joo. Jos aika riittää, joo, niin käytän läppäriä. Mitä sä teet läppärillä, Noel? Minä opiskelen suomen kieliä. Esimerkiksi. Läppäriä. Kieltä, suomen kieltä. Suomen kieltä ja paljon. Joo. Okei. Okay. Hyvä, kyllä. Opiskele suomen kieltä. Joo. Mm-hmm. Verkossa, internetissä. Verkossa, joo. Verkossa, kyllä. Okei. Okay. Ja Noel, ja tämä. Mikä se on? Mikä kodinkone? Onko se radio? Vähän vaikea tämä stereot. Stereot, joo. Jos, mitä sä voit tehdä tämän kanssa? Mitä? What you can do with it? Kuuntelen musiikkia. Joo, kuunnella musiikkia. Voit kuunnella musiikkia, kyllä. Onko kotona, Noel, tämä? Ei vielä. Ei vielä, okei. Okay. No onko telkkari? Telkkari totta kai, joo. Okei, okay, onneksi. Fortunately. Kyllä, hyvä. Mikä se on, Noel, tämä? Se on mikro. Mikro, kyllä. Mikroalto uuni. Hyvä, joo. Mutta tämä lyhyt mikro, se on hyvä, joo, mikro. Mikroaalto, uuni, kyllä, mutta se on liian vaikea. Too difficult word. Okei, okay. Mikro. Onko kotona, Noel? Kyllä. Mikro on. Kuinka? Joo, kiitos, kyllä. Kuinka usein sä käytät sitä? Joka päivä. Joo. Joka kun päivä. Joo. Lämmitän ruoka. Hyvä, kun lämmitän ruoka. Joo. Päivittäin. Sä käytät sitä, joo. Päivittäin, hyvä. Ja vielä yksi kone, Noel. Tämä on vaikea sana. En tiedä, mikä... Onko kotona sulla? Ei koskaan. Mulla ei ole ollut koskaan. Mulla ei ole. Ei ole ollut koskaan, tai mulla ei ole, joo. Ei ole. Ehkä Selin tietää. Selin, mikä kone apua? No se on, eli mulla on kotona ja mä käytän sitä, mutta mä en tiedä sen nimeä. Joo. Kato, nyt lue, Selin. Okei, okay, mä en tiedä. Monitoimikone, joo. Okay. Joo, kyllä, koska sillä on monta tehtävää. Joo. Joo, monitoimikone. Käytätkö sitä usein, Selin? No en usein. Ehkä yksi kerta kahdessa viikossa tai jotain. Yhden kerran, okei. Okay. Joo, kahdessa viikossa. Eli pari kertaa kuussa. Joo. Pari kertaa kuussa. No, mä sanoisin, että kyllä
Aika usein sä sitä käytät. Ei, no joo, kyllä, mulla ei ole sitä kotona, mä en tarvi ehkä. Joo, nyt kaupassa. Miten sinä kysyt, että hei, anteeksi, missähän teillä on, mä kirjoitan tänne, missähän teillä on jääkaappi, Selin? Missähän teillä on jääkaapit? Kaikki, hyvä. Jääkaapit, joo. Oli 2 p:tä ja nyt vain 1 p. Jääkaapit, joo, kyllä. Oho, pieni hetki. Nyt, okei. Selin, entä pahdin? Pahdin. Missähän teillä on pahdimet? Pahtimet, hyvä. Pahtimet, joo. Kyllä. Pahtimet, yes. No entä sitten, mikä oli se? Stereot. Missään teillä on stereot? Kyllä, sama sana. Joo, stereot, kaikki. Hyvä, kiitos. Kiitos sulle, Simon. Kyllä. Joo, nyt kokeile, try. Joo, kokeile sinä. Esimerkiksi tämä, pakastin. Missä teillä on pakastin? Joo, kato, pahdin, pahtimet, met. Pakastin. Joo, but there is already there. Joo, kato. Pakastin. In, pois. It goes away. In, yeah. Okei. Okay. Ja tämä, met. Pakasti. Okay. Tai and goes away, I'm sorry. Joo, but. Missä teillä on pakasimet? Pakastimet, joo. Pakastimet. Joo. Kyllä. Pakastimet. Hyvä. Entä puhelin? Puhelin. Same thing. Joo. Puhelimet. Puhelimet, joo. Missähän teillä on puhelimet kaikki? Joo. Puhelimet. Hyvä. Joo. Okei. Entä monitoimikone, Simon? Tämä. Missä teillä on monitoimikoneet? Hyvä. Juuri näin. Missähän teillä on monitoimikoneet? Monitoimikoneet. Joo. Ja televisio? Televisio, Semen. Televisio. Joo, plus T. Ah, televisio. Plus T. Joo. Kyllä, joo, televisio. Joo. Missähän teillä on televisiot? Tietokone. Missähän teillä on tietokoneet? Tietokoneet, joo. Yeah, like. Tietokoneet, joo. Mikro? Mikrot. Mikrot, joo. Missähän teillä on mikrot? Kaikki. Kyllä, joo. Onko vaikea? Is it difficult? I'm not know. Sure. Joo. En ole varma. Ja en minä, ole varma. Ja minä en tiedä. I'm not sure. Mä en ole varma. Joo. Yeah. Kyllä, koska paljon uusia sanoja. Yes, a lot of new words. Yes. Kyllä. Seman. Kyllä. Yeah. And that's why it is difficult. Joo. Kyllä. Mutta first, what you learn new words. Yes. And you try
you try to use them immediately. Yes. Okay. Kyllä. Okay. Kyllä. Hyvä. No niin, ja siinä kaikki. Siinä kaikki. Paljon kiitoksia. Me nähdään ensi perjantaina. Next Friday. Okay. Kiitos paljon. Yes, kiitos paljon. No niin. Kiitos. Joo, kiitoksia. Moi, kiitos. Moi. Mukava viikon loppua. Samoin. Samoin.